Kiitos kaikille kanavan jäsenille kanavan tukemisesta. Hello ja tervetuloa jälleen tänne minun Karitan Purmaineimin kanavalle. Ja tervetuloa tänne minun Tarra-työpajaan. Tällä videolla tosiaan minä kokeilen elämäni ensimmäistä kertaa tehdä sellaisia itse tehtyjä tarroja. Te olette saattanut törmätä tällaisiin jossain TikTokissa tai muualla internetin maailmassa, että ihmiset tekee teippiä ja omia piirroksia käyttäen tarroja. Ja siis totta kai minä haluan kokeilla tätä itsekin, koska miten hienoa on saada omasta piirroksesta tehty tarra melkeinpä ilmaisiksi. Sille melkein, you know. Ja kuten aina uusia taidejuttuja kokeillessa, minä haluan ottaa teidät mukaan ja ehkä te saatte tästä myös inspiraatiota kokeilla tehdä omia tarroja. Alunperinhän minun piti tehdä ihan vaan pelkkä piirustusvideo, missä minä piirrän jonkun kuvan. Ja minä kysyinkin teiltä tuolla yhteisöpostauksessa, että mitä minä oikein piirrän. Mutta sellainen pelkän piirroksen piirtäminen ja kuvaaminen, se ei inspannu minua yhtään. Joten minä päätin ottaa siihen tämän pienen lisäkomponentin mukaan. Eli minä piirrän piirroksia ja teen niistä tarroja. Niinku, miten mainio idea! Jee! Yeah! Minä luulen, että tämä idea on paljon parempi, koska tässä on meille kaikille jotain mielenkiintoista. Eli minä piirrän tällä videolla, minä pääsen tekemään jotain uutta tällä videolla ja ehkä noista tarroista tulee kivoja. Ehkä. Okei, lähdetään nyt siitä, että mitä kaikkia materiaaleja tarrojen tekemiseen tarvitsee. Tässä on muuten se hyvä puoli, että nämä kaikki materiaalit, mitä tähän tarvii, niin nämä on tosi simppeleitä ja aika halpoja. Eli tähän taideprojektiin ei tarvii laittaa paljon rahaa. Siihen tarvit leivinpaperia, läpinäkyvää pakkausteippiä, joka on tämmöistä leveetä, tällaista ohuehkoa piirustuspaperia tai tulostuspaperia, totta kai kaikenlaisia kyniä, millä ikinä siihen haluat piirtää, tusseja, puuvärejä, mitä vaan. Ja sakset. Eli jos nyt muistan oikein ja laskelmani pitävät paikkansa, niin siinä oli kaikki, mitä tarvitaan tämmösten tarrojen tekemiseen. Ja huomio, tämän videon lopussa on muuten arvonta liittyen tällä videolla tehtyihin tarroihin. Eli muista katsoa video loppuun. Pitemmittä puheitta, lähdetään piirtää ja sen jälkeen testataan, että miten me saadaan tehty siitä piirroksesta tarra. Eli kuten kaikki jo tietää, niin pistetään hösseliksi! Jee! Yeah! No niin, täällä taas VoiceOver Karita ottaa ohjat. Tosiaan tässä projektissa poikkeuksellisesti minä käytin paperina ihan vain perustulostuspaperia, koska se on tarpeeksi ohutta tällaisten tarrojen tekemiseen. Ekaksi minä yritin vähän mittailla paperin tuon teippirulan levyistä piirtoaluetta, että minun olisi helpompi hahmottaa, miten isoja kuvia minä voin piirtää. Ja sitten minä lähdenkin luonnostelemaan. Minulla ei ollut mitään selkeitä ideoita siitä, mitä minä tuun piirtämään, mutta aiheeksi minä päätin kuitenkin syksyn ja Halloweenin. Jotkut teistä oli muistaakseni ehdottanut näitä aiheita yhteisöpostauksessa, jossa minä pyysin seuraajilta ideoita, joten kiitos siitä. Lisäksi tämä aihe on ihan täydellinen tähän vuoden aikaan ja minä itse rakastan syksyä tosi paljon. Oli kyllä oikeasti aika kivaa piirtää tälleen ilman mitään selkeitä visioita, kun minä vaan piirsin kaikkea aiheeseen liittyvää sitä mukaan, kun niitä tuli mieleen. Minä siis päädyin piirtää kaikkea kurpitsoja, kummituksia, lepakoita, mustia kissoja, pääkalloja ja kaikkea tällaista vähän spookia. Ja vähän myös jotain ei niin spookia, kuten syksyn lehtiä ja kahvikuppeja. Seuraavaksi, kun lyijykynäluonnokset oli valmiita, minä piirsin kaikki ääriviivat vielä mustalla ohuella tussilla. Näissä ääriviivoissa minä käytän aina ainoastaan minun lemppari fine linereita, eli Pigma Micron tusseja, koska nämä ei lähde kuivumisen jälkeen leviämään mihinkään suuntaan, vaikka päälle värittäisi tusseilla. Ja ei, tämä ei ole mikään maksettu mainos, nämä on ihan vaan minun lempparitusseja ja haluan levittää niiden ilosanomaa. Nämä piirrokset olisi voinut toki jättää ääriviivattomiksikin, tai tehdä ääriviivat vaikka värillisellä puuvärillä, mutta minä olen vaan tottunut tekemään aina minun piirroksille mustat ääriviivat, joten sillä mentiin jälleen kerran. Ehkä minä voisin kyllä joskus haastaa itteni tekemään piirroksen ilman mustaa ääriviivakynää.
Näiden ääriviivojen täytyy tosiaan aina antaa kuivua hetken aikaa, ennen kuin alla olevat lyijykynän jäljet pystyy kumittamaan pois, ettei muste vaan leviä. Ja sitten olikin jo värittämisen aika. Tähän minä halusin käyttää ehdottomasti tusseja ja minulla oli käytössä Ohuhu-merkkiset tussit. Tusseilla värittäminen on minulle vielä toistaiseksi aika vieras taiteilutapa ja minä harjoittelen vielä niiden käyttämistä. Tai siis tietysti tusseilla on superhelppoa vaan värittää tasaisia alueita yhdellä värillä, mutta sitten kun täytyy alkaa varjostamaan eri sävyillä, niin se on jo oma taitonsa. Tämäkin pikkuprojekti oli minulle tussiharjoitus, ja ottaen huomioon, että minä käytin tässä ihan perustulostuspaperia, joka ei ole paras vaihtoehto tussipiirroksille, niin omasta mielestäni tämä harjoitus sujui ihan hyvin, ja lopputuloksesta tuli kivan näköinen. Minusta oli muuten tosi hauskaa värittää nämä kummitukset vähän erilaisiksi, ettei kaikista tullut vain tylsiä, harmaita ja värittömiä. Näissä syksyn lehdissä pääsi kivasti kokeilemaan eri värien sulauttamista keskenään, koska minä halusin niissä olevan vähän eri sävyjä, kuten oikeissakin lehdissä aina on. Ja omasta mielestäni näiden väritys onnistui ehkä parhaiten näistä kaikista pikkukuvista.
Kun piirrokset oli valmiina, niin sitten oli totta kai aika leikata kaikki kuvat irti paperista. Ja kyllä, minä käytin tässä leikkaamisessa kynsisaksia, koska minun mielestä niillä oli helpompi leikata tarkasti näin pieniä kuvia. Kuten videolta näkyy, niin minä päätin leikata osan näistä kuvista niin, että ääriviivan ulkopuolelle jäi pikkuisen valkoista näkyviin ja osan taas niin, että tarroilla on vain musta ääriviiva eikä valkoista näy ollenkaan. Ja tämän päätöksen mietin ihan vaan mielivaltaisesti sen perusteella, mikä minun mielestä näytti paremmalta kyseisessä tarrassa, eli tässä ei ollut mitään ihmeellistä logiikkaa takana. Kumpikin tapa on ihan jees. Okei, ja nyt alkaa se jänskä osuus, nimittäin nyt nämä leikatut pikkupiirrokset muutetaan tarroiksi. Tähän tarvitsee yhden leivinpaperiarkin, joka levitetään pöydälle tasaiseksi. Sitten me aletaan liimaamaan läpinäkyvää teippiä tämän leivinpaperin päälle niin monta riviä, kun vaan saa mahdutettua. Kun alusta on valmis, niin teippiä leikataan lyhyehkö pala, jonka päälle liimapuolelle aletaan asettelemaan meidän piirroksia. Ja lyhyt pala teippiä nimenomaan siksi, että sitä pystyy helpommin kontrolloimaan, eikä tule mitään teippikatastrofia, ainakaan niin helposti. Tämän vaiheen voisi varmasti tehdä monellakin tapaa, mutta mie päätin itse tehdä näin, koska mielestäni tämä vaan vaikutti kaikista toimivammalta tavalta. Ja nyt kannattaa olla skarppina, koska tässä vaiheessa on pari asiaa, jotka tulee muistaa. Aseta piirrokset oikea puoli alaspäin teippipalan liimapintaa vasten. Aseta piirrokset teipille tarpeeksi kauas toisistaan niin, että jokaisen piirroksen ympärillä on vähän ylimääräistä tyhjää teippiä. Yritä olla koskematta teipin liimapintaan sormilla muualta kuin teipin päädyistä, joista pidät teippiä kiinni. Kun teippipalassa on tarpeeksi monta piirrosta kiinni, se kiinnitetään tuohon alustaan niin, että teippipala asetetaan alustassa olevan teipin päälle. Sen jälkeen teippipala painetaan kunnolla kiinni, ettei piirroksiin tai niiden lähelle jää ilmakuplia. Ja sitten vaan toistetaan tämä sama prosessi niin monta kertaa, kunnes kaikki piirrokset on saatu teipattua alustassa oleviin teippeihin. Tässä kohtaa minulla itselläni herpaantui keskittyminen ja minä olin vähällä liimata ton kummituksen just väärinpäin tuohon teippiin. Onneksi se ei ollut kerennyt tarrautua kiinni liian kovasti, joten sain pelastettua kummituksen ja se ei onneksi mennyt pilalle tämän huolimattoman virheen takia. Ja tässä kohtaa minä huomasin, että nämä vaahteran lehdet on ihan liian isoja tämän teipin leveyteen nähden. Eli tässä kohtaa minä jouduin valitettavasti laittamaan pienen ylimääräisen teipin palan vaahteran lehtien nurkkaan. Mikä ei tietenkään ole maailman loppu, mutta läheltä katsottuna huomaa, että siinä on pari teippiä päällekkäin. Sitten onkin luvassa viimeinen vaihe, eli leikataan tarrat vielä irti alustasta. Mie leikkasin taas ensin kaikki kuvat irti toisistaan, koska sillä tavalla niitä oli minun mielestä helpompi käsitellä. Tässä vaiheessa kannattaa olla myös tarkkana sen suhteen, että leikatessa kuvan ympärille täytyy jättää pieni tyhjä väli. Jos sinä leikkaat nämä kuvat aivan kuvan reunaa pitkin, niin ne ei tule pysymään kiinni alla olevassa teipissä, eli toisin sanoen se ei ole enää silloin tarra ja homma on pilalla. Eli oman mielen mukaan jättäkää kuvan ympärille vähintään muutaman millin rako. Ja tämän jälkeen tarrat onkin valmiita. Lähetään kurkkaa vielä paremmin lopputulosta, testaamaan toimiiko nämä tarrat, ja minä kerron lisää alussa mainitusta arvonnasta. No niin, viimein on tarraset valmiina. Ja tässä kesti kyllä vähän kauemmin, mitä minä ajattelin,
Johtuneen varmaan siitä, että mie huomaamattani tein näitä tarroja sellaiset 46 kappaletta. Okei. Jotkut näistä tarroista oli tosi simppeleitä ja nopeita tehdä, mutta jotkut näistä vaati vähän enemmän huomiota, koska niissä oli enemmän yksityiskohtia. Mut anyway, nyt katsotaan vähän, millaisia tarroja mie sain tehtyä. Tulkaas tänne pikkuiset tarralaiset. Siis näissä mun tarroissa oli selkeästi vähän tämmönen Halloween-teema, jos ette huomanneet jo. Ja minusta oli ihana, kun mie tein vähän tämmösiä niin kuin tämmösiä pienen pieniä settejä. Tässä on esim. Nää pikku... Siis tarkoitin, että tässä on siis esim. Nämä pikkukummitukset. Täällä on nukkuvaa kummitusta, sitten täällä on äkäistä kummitusta, sitten täällä on joku tämmönen radioaktiivinen noita kummitus. Joo, nää on söpöjä, mutta mietin tosiaan useita tämmösiä pieniä settejä tavallaan. Sitten täällä on tämmönen kissasetti, eli täällä on... Eli täällä on tällaisia erilaisia ilmeitä tällä mustalla kissalla, koska obviously musta kissa on myös semmonen Halloween. Tai niinku Halloween-viba on mustassa kissassa. Yeah. Sitten täällä on myös muun muassa kurpitsatarroja. Eli muutama tämmönen pienempi kurpitsa ja sitten kaksi tämmöstä isompaa kurpitsaa. Ja nämä isommat oli melkein liian isoja silleesti, että nämä just ja just mahtu tähän teippiin. Tai you know, koska nämä on näin isoja. Ja se teippi ei ole kauhean leveätä kuitenkaan loppujen lopuksi. Mutta niistä tuli kuitenkin tosi kivoja. Ai niin, sitten täällä on näitä isompia kummituksia. Ja sitten täällä on myös lemmikkikummituksia. Nämä nyt ei ole niin Halloween-teemaisia välttämättä, mutta nämä on minun mielestä syksyteemaisia, koska lämpimät juomat kuuluu syksyyn, tietenkin. Tässä on tämmöinen kummitus, joka on teekupissa. Okei, täällä on lepakkokin kahvikupissa ja sitten pari muuta kuppia. Näistäkin tuli aika söpöjä ja nämä on tämmöinen oma sarjansa myöskin. Sitten täällä on muutama lehti, syksyn lehti. Pikkulehtinen. Ja sitten pari tämmöistä isompaa vaahteran lehteä. Ja siis näiden väritys on jotenkin aivan tosi nätti. Mutta nämä vaahteran lehdet oli vähän liian leveitä tohon teippiin. Mie en jostain syystä tajunnut yhtään mitata, että onks nää liian isoja. Ja kyllä ne vähän oli liian isoja, koska mie en tajunnut, että tähän pitää jättää myös pikkuisen tota teippiä tonne reunoille, että tää tarra toimii niin kuin sen pitää toimia. Mutta kyllä ne toimii. Joo. Sitten täällä on muutama lepakko, of course. Sitten tähän kynttilöitä, koska kynttilät kuuluu sekä Halloweeniin että syksyyn. Sitten täällä oli tämmönen pääkallo kautta luusetti. Eikö se ole söpö? Siis nämä tämmöiset luut oli vaan ihan vaan siksi, että siinä oli tilaa tehdä. Ja mie en halunnut tehdä enempää noita pääkalloja, joten tämmöiset yksinkertaiset luut tuli sitten tähän mukaan. Mut joo, tässäkin on vähän eri ilmeitä näillä pääkalloilla. Ja näistäkin tuli aika söpöjä. Tämmösiä vähän yksinkertaistettuja pääkalloja. Ja sit viimeisenä, koska siinä oli vähän ylimääräistä tilaa, ja mie en tiennyt mitä muutakaan mie tekisin siihen, niin mie tein tämmösiä, nää on niinku tämmösiä puhekuplia, missä on sydän. Ja nää osoittaa vähän niinku eri paikkaan. Jos haluaa näitä laittaa vaikka jonnekin omaan päiväkirjaan, niin sitten on vähän eri vaihtoehtoja. Mut joo. Tämmösiä söpöjä. Okei, siinä oli kaikki tarrat. Ja ennen kuin mennään tämän aiemmin mainitun arvonnan pariin, niin mie vielä testaan yhtä näistä tarroista johonkin paperiin liimata. Et nähdään, että miten nämä tarrat toimii, vai toimiks nämä ollenkaan. Eli minkähän näistä mie uhraisin nyt? Okei, mikä näistä nyt on oikeesti niinku rumiin tarra? Okei, siis minun olisi oikeasti pitänyt tehdä joku ekstra tarra, että minä voin testaa liimaa sen johonkin, koska minä en halua käyttää mitään sellaista kivan näköistä tarraa tähän testaamiseen. Joten minä ehkä testaan jonkun näistä puhekuplista, koska nämä on semmoisia aika perus, että näissä ei ole mitään spessua. Okei, testitarraksi valikoitui tämä puhekupla sydän, ja nyt testataan liimaa se johonkin. Okei, mä otin tähän nyt mun kalenterin viimeisen sivun, että mä voin testaa tähän, miten tää pysyy tässä, joten kahotaan. Eli tästä otetaan tää leivinpaperi irti. Noni. Oh my god. Nyt siinä on tää tarrapuoli. Apua. Ei saa liikaa sörkkiä, että se tarttuu varmasti. Sitten tässä on paperi. Tarra. Menee tuohon. Oh my god. Si
Siinä se on. Pysyykö se ihan hyvin? Siis se pysyy ihan hyvin. Se ei lähde tälleen, kun tätä vähän tästä tälleen raaputtelee, niin se ei lähde irti. Eli sanoisin, että tämä testi onnistui täydellisesti. Okei, minulla ei ole mitään hajua siitä, että miten pitkään nämä tarrat tulee pysymään vaikka paperissa, vai tuleeko nämä pysymään ikuisuuden? En tiedä. Tai tuleeko vaikka tämä liimapinta huononen näissä tarroissa, jos näitä ei käytä tarpeeksi ajoissa? Että jos nämä on vaikka vuosia jossain kaapin pohjalla, niin lähteekö näistä se liimapinta? En tiedä, mutta se jää nähtäväksi. Ja tämä nyt oli tämmöinen pieni käsityökokeilu. Mutta ainakin toistaiseksi minä olen tosi tyytyväinen tähän testiin. Ja tämä toimi silleen, miten minä ajattelinkin. Kattokaa nyt sitä, siellä se on. Ja nyt viimein se tämän videon jännittävä osuus, eli arvontaa. Kuten monet siellä saattoi jo arvata, niin jollain teistä on mahdollisuus voittaa nämä kaikki tällä videolla nähdyt minun tekemät, minun piirtämät tarrat. 45 kappaletta tarroja. Eli yksi teistä tulee voittamaan nämä kaikki minun itse tekemät, itse piirtämät tarrat itselleen. Niin kuin oikeasti, siellä saatat voittaa tämän syksyn päheimmät Halloween kautta syksytarrat. Ja nyt kuunnelkaa tarkasti, koska nyt on vuorossa arvonnan säännöt. Tilaa minun kanava, tykkää tästä videosta ja kommentoi, mikä tai mitkä näistä tarroista oli sinun lempparit. Tämä arvonta tulee päättymään tällöin. Ja kun voittaja on arvottu, mietun vastaamaan voittajan kommenttiin, jossa on sitten lisätietoja, että miten edetään. Eli olkaa tarkkana näihin aikoihin, että ootteko te voittanut tämän arvonnan. Koska jos mien saa yhteyttä voittajaan 3 päivän kuluessa tästä arpomisesta, niin mietun arpomaan uuden voittajan. Ja huomio, jos sinä olet alaikäinen, niin muista kysyä ensin vanhemmalta lupaa arvontaan osallistumiseen. Olikohan siinä kaikki arvonnan säännöt? Ehkä siinä oli. Onnea arvontaan! Tämä video alkaa lähestymään loppuaan ja minulla oli ihan tosi kivaa tätä videoa kuvatessa. Niin kuin näitä tarroja oli niin kiva tehdä. Jos sinä et halua tai saa osallistua tuohon arvontaan, niin käy silti kommentoimassa, että mitä pidit tästä videosta. Ja olisiko kiva, jos minä tekisin joskus uudestaan tämmöisen tarra-videon ja ehkä mahdollisesti arvonnan siinä samalla. Ihanaa syksyn aikaa kaikille, ihanaa Halloweenin odotusta kaikille ja me nähdään taas seuraavan taiteiluvideon merkeissä. Bye bye!